Tässä videossa näytämme, miten kirjaudut sisään verkkokirjastoon. Avaa verkkoselain ja mene osoitteeseen kirkkonummi.verkkokirjasto.fi. Olet nyt kirjaston kotisivulla. Sivun oikeassa ylälaidassa on kirjaudu-painike. Klikkaa sitä. Jos käytät mobiililaitetta, sivusto näyttää hieman erilaiselta. Klikkaa oikeassa yläkulmassa olevaa 3 viivaa, jolloin valikko avautuu. Valikon alalaidasta löytyy kirjaudu-painike. Paina sitä. Klikkaa kirjastokortin numerokenttää ja kirjoita korttisi numero. Seuraavaksi klikkaa PIN-koodikenttää ja kirjoita 4-numeroinen tunnuslukusi. Jos sinulla ei ole PIN-koodia, saat sen käymällä henkilökohtaisesti kirjastossa. Lopuksi klikkaa sinistä Kirjaudu sisään -painiketta. Olet nyt kirjautunut sisään verkkokirjastoon. Kun olet lopettanut asiointisi, muista kirjautua ulos. Uloskirjautumispainike löytyy oikeasta yläkulmasta.